vuokratyövoimalle ja muuta. Ne on niin monimutkaiset, niin että on vaikea tavallisen niin kuin ymmärtää, että mitä tekee. Siinä tekee luultavasti virheen. On helpompi silloin ulkoistaa se sitten jollekin toiselle ja sitä kautta menee. Se pitäisi niin kuin yksinkertaistaa. Samoin sitten, jos tietysti me ollaan oltu osapuolena, on myöskin sitten nämä meidän kaikki työehtosopimukset. Se on rakennusalalla, se on noin paksu sininen kirja ja siellä on sitten monenlaista juttua ja se on varmasti esimerkiksi ulkomaalaisen niin vaikea löytää sieltä niitä asioita. Eli se, jos se olisi yksinkertaisempi ja lyhyemmät ne tekstit, niin varmasti noudattaisiin paremmin niitä asioita. Mutta nyt sitä niin paikataan, sitä mattoa ja tehdään mutkikkaammaksi ja niin poispäin. Tässä puhuttiin, että prässääkö tämä harmaa talous tai ulkomaisen työvoiman eli niin kuin palkkoja alaspäin. Mä sanoisin tämän niin kuin toisinpäin, että meillä on paljon tilanteita semmoisia, joissa meillä on olemassa pelkästään yksi tarjoaja, kotimainen tarjoaja hankkeeseen sitten esimerkiksi alakarkoitteeksi. Jos meillä ei olisi sitä mahdollisuutta, että me voitaisiin käyttää ulkomaista työvoimaa tai ulkomaista vaihtoehtoa, niin se tietää silloin hinnannousua. Meillä on esimerkiksi tässä ihan viime aikoina tapaus, jossa oli isosta alaurakasta kysymys. Sillä paikkakunnalla tiedettiin, että sieltä on vaikea ihan kokonaisuudessaan löytää siihen alaurakkaan yrittäjää, mutta siinä sitten lähdettiin jo lehdistö ja muun kautta pelottelemaan, jos tänne tulee ulkomaisia aliurakoitsijoita ja muita. Mitä se tarkoitti? Työntekijät nosti hintaa, alaurakoitsijat näkivät, että ne pystyy monopolissa tässä ottaa minkä hinnan vaan. Ja se ei ole meidän Suomen kansantalouden kilpailukyvyn kannalta hyvä, jos me nostetaan niin meidän rakentamisen hintaa ja muuta. Toinen sellainen seikka, mistä viime kevään oli esillä esimerkiksi Rovaniemellä, että on se, että käytetään ulkomaista työvoimaa jossakin kotimaisessa työllisyyshankkeessa. Tämä käyttäytyminen, mikä minusta siinä yhteydessä tuli niin, julkisuudessa ja muuta, niin siinä puhuttiin, että käyttäytyykö Skanska moraalittomasti, käyttäytyykö Juha Hetemäki moraalittomasti. Minusta siinä käyttäytyi moraalittomasti, voisi sanoa, että julkinen valta. He laittoivat tarjouspyynnön, jossa ei asetettu mitään ehtoja ulkomaisen työvoiman käyttöön ja toisaalta ei ne voikaan sitä vaatia. Ja sitten meiltä niin kuin edellytettäisiin sitä, että meidän pitäisi toimia sitten niin, että me rajoittaisiin, me lähdettäisiin diskriminoimaan virolaisia tai muita työntekijöitä. Ja minusta se oli hyvinkin moraalitonta käyttäytymistä siinä yhteydessä. Tämä ehkä tässä vaiheessa. Hyvä. Oli kysymys. Sanoit, että teillä on 40 oppisolmusta olevia työntekijöitä. Onko tietoa? Miten kauan he ovat olleet Suomessa? Se vaihteli erittäinkin paljon, että nyt kuulkaa ihan muista, mutta että oli tosiaan lyhyempi, että vuosia muuta, mutta oli, että oli 10 vuotta ollut Suomessa jo, myöskin tämmöisiä. Okay. Sopiiko se sille, että nämä puheenvuorot tästä ja sitten avataan keskustelua, jutellaan loppuilta teidän kysymystä ja kommenttien pohjalta, niin pitäkää mielessä, mitä jää nyt mieleen. Mennään järjestyksessä eteenpäin ja Tuula Meresvuori. Joo, olen Tuula Meresvuori ja Helsingin yliopiston koulutus- ja kehittämiskeskus Palmeniasta ja toimin siellä kehittämistutkimuspalveluiden kehittämispäällikkönä ja tarkastelen nyt tätä kysymystä täällä varmasti vähän voin uskallaan ehkä koko yliopiston näkökulmasta vähän ja sitten siitä meidän omasta. Uskon, että olen saanut kutsun tänne sen takia, että meillä on vastaavia hankkeita, niin uskon, että sen takia olen saanut tänne kutsun. Mutta jos mä ajattelen tätä, tässä oli ihan hurjan positiivisia asioita, mitä koitte esiin tässä. Näyttää ihan sillä tavalla suuntaan hyvältä ja näin. Niin mitä mä ajattelen, niin kuin miten me yliopistossa mielellään puhutaan siitä, niin me haluttaisiin nähdä tämä maahanmuuttajuus, siis sanana jo maahanmuuttaja, niin kun me kytketään sinne alle kaikki, eli puhutaan kaikki tänne tulevat henkilöt sen saman nimikkeen alle, niin tämä on kauhean vaikeaa lähestyä koko tematiikkaa. Ja jotenkin niin kun ajatellaan kyllä myöskin sitä näin, että me puhutaan kotimaisesta kansainvälisyydestä. Ajatellaan silloin niin kun maahanmuuttajat, jotka asuu tässä maassa ja edustavat omia kulttuureja, omaa kulttuuritaustaansa. Ja se on meidän kotimaista kansainvälisyyttä. Ja kun yliopisto näkee, että kansainvälisyys osa meidän työn arkea, se tarkoittaa molempia. Se tarkoittaa toimista täällä asuvien vierasmaalaistaustaisten henkilöiden kanssa, plus sitten kaikki yhteydet täältä ulospäin. Ja tässä kohdassa me halutaan olla sillä tavalla
hyvin vahvalla niin kuin panoksella liikkeellä, että me voidaan toimitetaan ja tehdään sellaisia toimenpiteitä, jotka edesauttaisivat tätä kokonaisuuden niin kuin kehittymistä. No sitten jos ajatellaan yliopiston vaikka opettajakuntaa, niin meillähän jatkuvasti on ulkomaalaisia opettajia, mutta sehän on ihan osa arkipäivää. Mutta se, mitä me ollaan yliopiston sisällä lähdetty tekemään näitä isoja hankkeita, ESR-rahoit, esimerkiksi Euroopan sosiaalirahaston rahoittamia isoja hankkeita, jotka tähtää nimenomaan maahanmuuttajien elinolosuhteiden parantamiseen tässä kotimaassa. Ja silloin juuri tämä, mikä täältä tuli Arto Satosen puheenvuorossa hyvin esiin, on se, että se on kahdensuuntainen. Eli siinä pitää lähteä niin kuin siitä, miten tänne tuleva, miten hän näkee meidän maan, miten hän arvostaa meidän maata, miten hän lähtee omalta osaltaan aktiivisesti niihin toimenpiteisiin, jotka voisivat edesauttaa hänen kotoutumistaan. Ja miten me kantasuomalaiset täällä asuvat henkilöt, miten me otamme heidät vastaan. Tämä on molemminpuolinen. Ja jos tähän prosessiin voidaan vaikuttaa, niin kuin nähän tapahtuu kuitenkin, nämä on, poliittiset päätökset on tosi tärkeitä, mutta se mitä oikeasti niin kuin täytyy tehdä on juuri niin kuin Juha Hetemäki sanoi, että ne on kuitenkin mikrotason toimenpiteet. Mitä me tehdään mikrotasolla ja saadaan hyviä tuloksia, me voidaan sitä kautta luoda hyviä malleja. Ja meillä esimerkiksi tässä meidän moniverkkohankkeessa, joka on nyt päättymässä ja meillä on jatkohankehakemus jo sinne mennyt, niin on ESR-rahoitteinen hankke, jossa on molemmat osapuolet, eli työnantajat ja sitten maahanmuuttajataustaiset työntekijät tai työnhakijat. Ja tässä hankkeessa erityisesti lähdetty kehittämään sekä sä mainitsit Juha rekrytointikäytännöt. Musta oli tosi hyvä, kun mainitsit, koska tässä meidän hankkeessa erityisesti on kiinnitetty huomiota siihen rekrytointitilanteeseen. Mitä tapahtuu? Saako henkilö, jolla on osaamista paljon ehkä siihen tehtävään, mikä on avoinna, saako hän kutsun ylipäätään haastatteluun? Se on kriittinen kysymys. Missä kohtaa se kutsu tulee? Ja sen tiimoilta on kehitelty tähän erilaisia käytänteitä, jotka voisi tätä edistää. Ollaan täällä mukana... Onko nimetöntä työhakua peräti? Joo, ja täällä ei ole nimetöntä vielä, mutta meillä on kehitetty muita välineitä. Mulla on mukana niin täällä on suunnittelija Heli Niemelä, joka on tässä ollut mukana aktiivisesti kehittämässä myös näitä välineitä. Ja siinä on tehty tämmöisiä mielestämme aika hyviä ratkaisuja ja hyviä mallintamisia, joissa ensinnäkin mietitään, mitä vaaditaan työntekijältä, hakee työpaikkaa Suomessa. On tietty, tämä on tietynlainen kulttuuri tämä Suomen maa, ja täällä halutaan, että on kunnolla asiat esitetty. Mä voin mainita sen esimerkkinä yhden meillä olleen tässä hankkeessa olleen harjoittelija, joka pääsi oppisopimuskoulutukseen, ja hän sanoi mulle näin, että hienoa, kun sä pääsit onnittelin. Hän pääsi sisään, niin hän sanoi, että hän oli aika nopeasti oivaltanut, kun hän teillä oli harjoittelija, että Suomessa pitää kaikki täyttää huolella, kaikki lomakkeet alusta loppuun. Ja kun tekee huolella kaikki ja yrittää mahdollisimman selkeällä kielellä sen laittaa, niin tulee kuulluksi. Tämä oli yksi oivallus jo siitä, että mitä täällä vaaditaan. Mutta se, mitä me ollaan tässä kehitelty ihan tällaisia menetelmiä, niin on ensinnäkin se, että miten täytetään hakemus, harjoiteltu, miten käyttäydytään tällaisessa rekrytointitilanteessa, tehty simulaatioita siitä, harjoiteltu, on vaihdettu rooleja, mietitty, mitä siinä tapahtuu siinä itse tilanteessa, mitä muuta sen dokumentin lisäksi, joka lähtisi postissa, mitä muuta voidaan tehdä. Okei, on hirveän hyvä, jos täältä esimerkiksi meidän hankkeen sisältä tulee suositus, ottakaa tämä, voimme suositella tätä henkilöä. Hyvin harva meidän mukana, meillä on ollut tässä satoja maahanmuuttajia mukana meidän hankkeessa, hyvin harva on tullut edes ajatelleeksi, voisi pyytää suomalaista suosittelijaa. No se ollaan tähän nyt kehitelty. Ja sitten on Heli kehittänyt tämmöisen video-CV:n, eli tämmöinen parin minuutin pätkä, jossa maahanmuuttajataustainen työntekijä videolle kertoo, mitä hän osaa, osoittaa, että minkälainen työntekijä hän on. Hän käyttää suomen kieltä, hän katsoo kameraan, hän ei voi lukea mistään sitä viestiä, mitä hän siinä kertoo. Se osoittaa jo hänestä, minkälainen työntekijä hän voisi olla, miten hän sopisi meidän työyhteisöön ja se, että minkälaista osaamista hänellä on sen lisäksi, mitä paperista on luettavissa. Ja suomen kielen taidon taso se kertoo. Ja aika moni näistä, joilla on ollut tämä video-CV käytettävissä, ovat saaneet myöskin kutsun haastattelun. Eli se on ollut ensi askel, ja silloin työnantajat erittäin lämpimästi ottaneet vastaan. Eli tämmöisiä välineitä, joilla me voidaan niin kuin jo jollain tavalla avittaa sitä reittiä, että pääsee ylipäätään haastatteluun. Sen viimeisen päätöksen hän tekee aina työnantaja. Ja siihen kohtaan emme enää voi vaikuttaa, mutta nämä, mitä me voimme tehdä sen eteen. Ja sitten työnantajapuoli on tässä ollut mukana vahvasti. Te olette myöskin olleet sodeksona. Olette olleet mukana, ja sä voit sitten puolestasi vahvistaa.